Moro. Mä koitan vetästä suomeksi yhden videon, kun mä teoriassa kai osaan suomea puhua. Elikkä siis tää on tää COVID-19. On tää novel koronaviruksen nimi nykyään. Ja tältä sivulta Johns Hopkins, mikä kerää aika hyvin useammalta lähteeltä näitä tietoja, joista yksi on toi WHO. Niin näitä nyt toki kannattaa katsella vähän silleesti kriittisesti, mutta nämä on suuntaa antavia numeroita joka tapauksessa. Niin yksi mielenkiintoisimpia tarinoita, jos ei liikaa syvennytä oikeisiin ihmiskohtaloihin, niin yksi mielenkiintoisimpia tarinoita on tämä Diamond Princess, jolla on tällä hetkellä 175 todettua COVID-19 tapausta. Siellä se on jotenkin jännästi niin se on niinku merkitty sinne postitoimistoon. No. Joku homma. Diamond Princess. Risteilijä. Ja sitten toki tuo Kiinan alue tuossa noin. Mikäli niin tahtoo, niin täältä löytyy info täältä Diamond Princessin omalta sivulta. Ja siellä on aika kovaa tahtia tullut näitä sairastumisia tästä kyseisestä viruksesta. Ja mulla oli vähän ajatuksena, että olisiko mä tuon laittanut taustakuvaksi tähän. Tässä on ihan, mä laitan tämän 39 uutta COVID-19 infektiota. Siis tämähän on tämmönen petriastia, eikö olekin? Petriastia. Petri dish. Ja se mikä tässä niinku, tää nyt on vähän tämmöstä folioa hattuilua tää, mitä mä seuraavaksi sanon, mutta niin tuntuu siltä, ei niinku siinä ole mitään järkeä, että ne, jotka on vielä terveitä, jätetään sinne venaamaan sitä hetkeä, että kuinka on ne pysyy terveinä. Ja ne, jotka on sairaita, niin ne viedään hoitoon. Niin, kun se nyt on kuitenkin kohtalaisen yleisessä tiedossa, että risteilijät on varsin oivia paikkoja saada tauteja itselleen, flunssaa ja mahatautia ja sellaista tarkoitan, senkin kaksinaamainen kuuntelija, niin mikä herättää huolta on se, että tuolla ei käsittääkseni ole se ilman kierto kovinkaan suodatettua. Ja juuri tulleen tiedon mukaan WHO:lta, se oli joko lipsahdus tai sitten ei, niin tämä virus leviää aerosolien mukana, aerosoli. Ja eilen harmi, etten säilyttänyt sitä, missä kohtaa, millä YouTuben sivulla joku kysyy, että jos tämä kerran leviää aerosolien mukana tämä virus, niin leviääkö se myös pierujen mukana? Vastaus lienee, että voi olla, koska huono hygienia WC-tavoissa johtaa siihen, että voi tietämättä levittää tätä virusta. Niin tästä voidaan päätellä, että myös pierujen kautta. Itse kohtalaisesti, mitä nyt on seurannut näitä uutisia aika tarkkaan, niin ja tohtoreiden mielipiteitä, niin sanoisin, että jos haluaa vähän liioitella, niin käyttää käsineitä.
Mutta siitä huolimatta muistaa desinfioida ja pestä käsiään usein. Se oma itsensä hygienia on todella tärkeää. Ja sitten ainut oikea todellinen motiivi käyttää niitä hengityssuojaimia on se, että jos sinulla on tämä kyseinen COVID-19 tai olet sairaanhoitaja, joka hoitaa sellaista, jolla on tämä kyseinen. On ollut puhetta siitä, että se voisi levitä silmien kautta, mikä mun mielestä lähinnä tarkoittaa sitä, että älä hiero silmiäsi. Täällä oli Diamond Princess-aluksella oli lääkäri, joka on sairastunut aluksen ulkopuolella, ja hänellä oli kaikki mahdolliset suojaimet, mutta hänellä ei sitten ollut tätä kokonaista asua, jos mä nyt oikein ymmärsin. Niin, en tiedä, mikä siinä on taustalla, mutta niin, jos jossakin on ihmisiä, jotka tiedetään sairastavan COVID-19-virustautia, niin en mä välttämättä menisi sinne nuoleskelemaan oven kahvoja, enkä sen jälkeen hieroisi silmiäni. Vaara-alueella on ihmiset, mä nyt en osaa valitettavasti tarkkoja termejä, mutta niin ihmiset, jotka on tupakoineet, ja varsinkin ihmiset, jotka nyt juuri tupakoivat, on riskialueella, erityisesti päälle 60-vuotiaat sellaiset. Ihmiset, joilla on sydänvika, ja ihmiset, joilla on astma. Mutta nämä kaikki on tällaisia, joihin liittyy useampia terveydellisiä ongelmia, mikä niin kuin sikäli on mikä tahansa flunssan kohdalla sama asia. Ja voi olla täysin oireettomia, niin kuin oliko se nyt juuri Diamond Princess-aluksella, on täysin oireeton, ainakin vielä oireeton viruksen kantaja. Ja sitten on näitä valitettavia tapauksia, kuten tämä eräs silmälääkäri Kiinassa, joka hyvin nopeasti kuoli saatuaan potilaalta kyseisen viruksen. Niin Kiina on ilmeisestikin hoitanut tämän asian, tämän tiedotuksen todella huonosti alussa. Mutta mä taas, koska mä oon sen ikäluokan vanhus, niin vaan näkemään tässä elämässä sen, että se, että jossain vaiheessa aletaan tekemään yhteistyötä ja päästetään lääkäreitä sinne, niin se on se kaikista tärkein asia tällä hetkellä. Ja siinä mielessä kaiken näköiset profiloinnit ja muut ei niin kuin auta muuta kuin sellaisten asiaa, jotka ei ole valmiita tekemään töitä tämän asian parantamisen suhteen. Niin siinä mielessä mä en haluaisi lähteä pieruvitsien lisäksi niin maalailee liian isoja pelkokuvia kenellekään, että tiedotus on hoidettu äärimmäisen huonosti Kiinassa. Ihmisiä ei ole informoitu tästä asiasta. Ihmiset on matkustaneet tietämättään, että ne voivat mahdollisesti olla viruksen kantajia. Ja ihmisiä ei ole informoitu maskien käytöstä. Eikä ylipäätään mistään, ei juurikaan selitetty, miksi mitäkin on tapahtunut. Ja sitten tämä lepakkohysteria, niin kuin sanoisin, niin vaikka en halua, että lepakoita syödään, en todellakaan, niin hyvin kypsennetyt lepakot eivät levitä syötynä COVID-19-virusta, vaan se syy, minkä takia tämä virus on ollut siellä Wuhanin villieläinmarkkinoilla, kalamarkkinoilla, seafood-torilla. Se siis on ollut siellä, koska se on löydetty, tämä kyseinen virus on löydetty sieltä pinnoilta. Ja se on todistettavasti ollut siellä. Mutta minkä väli-isännän kautta se on siirtynyt, sitä me ei tiedetä. Me veikataan, että se on pangolin. Se ongelma tässä on se, että nämä ihmiset jostain syystä uskovat, että eläinten energia tai eläinten parantavat ominaisuudet siirtyy, kun se eläin syödään käytännössä elävänä. Ja se, että siellä on se hygienia ollut aivan käsittämättömällä huonolla tasolla jostain syystä,
ei ole ihmisten, vaan valtion syy, ja voi kun mut ammutaan seuraavaksi, niin niin ihmisten pitäisi saada tietää. Meillä opetetaan lapsista lähtien pikkuihmisille, että pitää pestä kädet ja... Sitten tämä yksi juttu oli se, tämä mahdollinen aerolisoituminen, niin kun vedät julkisessa paikassa vessan, laita kansi kiinni. Koska se on suolistossa se virus. Ja kun siellä vessassa käydään, niin kannattaa... Tämä on tullut lääkäriltä, johon luotan. Tämä tieto ei ole foliohattuilua. Niin... mä oon tosi huono tekemään näitä videoita. Mä teen ihan liian pitkiä videoita. Mä höpötän ja önisen ja öhnötän ihan liikaa. Mutta tässähän mä harjoittelen, eikö niin? Elikkä peskää käsiä. Älkää lärvikö naamaanne pesemättömillä käsillä ainakaan. Maskeista ei ole välttämättä mitään erityisempää hyötyä, ellei itse ole sairas. Ja kannattaa syödä terveellisesti ja suosittelisin vaihtamaan edes puolet ruuasta sellaiseen, mikä olisi vähän kasvispainotteisempaa. Ei tarvi ruveta vegaaniksi, mä en ole itse vegaani, mä tykkään lihasta. Mä tykkään jerkkulihasta, niin mä tykkään oluesta ja sellaisista, niin ei missään nimessä, mutta kannattaa miettiä, että miten tästä elämästä voi nauttia niin, että tekee oman osansa sen eteen, että eläimiä niin kun kidutettaisiin jotenkin vähemmän. Mun niin kun ehdotukseni tähän tilanteeseen. Ja jos on toivoa, niin koitetaan pitää se sellaisena se tilanne, että ei kauheasti maalailla muita ihmisiä, koska se sitten ei vie asiaa yhtään mihinkään. Ainut asia, mikä auttaa nyt, on yhteistyö kaikkien mahdollisten ihmisten kanssa. Se, mitä Afrikassa tapahtuu, kukaan ei tiedä. Ja se on aika suuri huolenaihe. Ja jos halutaan yhteistyötä, tällaisten maiden kanssa, joiden kanssa ei ole oikein tämmöistä yhteistä kommunikaatiokulttuuria, niin se edellyttää sitä, että me kaikki käyttäydytään, jotka tiedetään käyttää aivoja. Hyviä unia ja terveellisiä ruokia ja käsienpesua. Palaillaan. Moi.